Oi Sanna, Sanna, tahdon sua panna. Suhtaudun nyt arvokkuudella. Oi Sanna, Sanna, pillua jo anna. Ei sitä tarvi sentään huudella. Ei paska haisee ja pallit kasvaa, niistä saadaan saavas rasvaa. Oi Sanna, Sanna, eiköhän jo panna. Mutta voisit ensin suudella. Oi Hannu, Hannu, en oo ennen pannu. Ethän muista ees mun nimeä. Oi Aatu, Aatu, onkin kerran saatu. Ja silloin taisi olla pimeä. Hei kohta sammuu, taas katto valkee. Karhu nousee, parta halkee. Oi Julli, Julli, mahdu ei tää kulli. Ehkä voisit hieman imeä. Oi Sanna, Sanna, tahdon